Tässä Luonnollista kemiaa podcast-jaksossa olisi tarkoitus keskustella, miten tämä luonnonyhdisteiden kemian tutkimus on kehittynyt tämmöiseksi kuin se nyt tänä päivänä on. Eli aika monipuolista on tarjolla sekä tutkimuksen että opetuksen että kaiken saralla, mutta miten luonnonyhdistekemian professori Juha-Pekka Salminen nyt näkee sen, että miten tähän on päästy ja miltä tulevaisuus näyttää? Joo, aika monesti niin tätä hanketta on jo pari vuotta vedetty, niin ihmiset on lähtenyt kyselemään, että kuinka meillä aika riittää tämmöiseen toimintaan, kun meillä periaatteessa pitäisi olla 3 perustehtävää yliopistolla, eli tutkimus, eikö se olekin mielellään korkealuokkainen tutkimus, mikä totta kai sit johtaa siihen, että meillä on nyt jotain sanottavaa tässäkin hankkeessa, ja sitten taas toisaalta on siinä taustalla niin tutkimukseen perustuva opetus. Eli opetuksen pitäisi perustua siihen tutkimukseen ja olla sekin korkealuokkaista, ja siitä kaikesta seuraa tällainen sanottaminen myöskin sit yhteiskunnallisesti, mitä me opetuksen ja tutkimuksen kautta opitaan. Ja mua tässä kohtaa lähinnä kiinnostaisi ehkä keskustella siitä aika paljon, että missä nyt ollaan, mutta toisaalta se, että mihin ollaan menossa ja mihin ollaan panostamassa tai mihin kannattaisi panostaa, koska nyt kuitenkin ollaan tätä jo luonnonyhdistekemiaa tutkimusta, opetusta kehitetty 15 vuotta. Niin varmaan jonkun asian tarvitsisi varmaan pikkuhiljaa olla jo semmoinen, että ei sitä tarvitsisi ehkä kehittää ihan niin paljon kuin jotain toista asiaa, että voisi luulla, että osa asioista olisi jonkun verran jo valmiitakin. Ja aika usein kun näistä puhutaan, niin ihmiset ei tavallaan ymmärrä sitä, mitä itse tarkoitan kehittämisellä. Monesti ne ajattelee, että jos jotakin itse kehittää, niin se jää hunningolle, mutta siitähän ei ole kysymys kehittämisessä, että joku toinen asia jäisi hunningolle. Ehkä voisi ihan puhua vähän ihan siitä opetuksen ja tutkimuksen perusjaostakin ensin, että ehkä monet ihmiset ei edes ajattele sitä, että samat ihmiset tekee sitä kaikkea. Eli ehkä voisi ajatella, että yliopistolla tehdään tutkimusta, yliopistolla opetetaan, mutta nykyisin ne on vahvasti ne samat ihmiset, kun tekee niitä molempia, ja sitten pitää löytää se hyvä tasapaino juurikin, että ne palvelee toisiaan. Onko tämä totta? No käytännössä se on se koko totuus on ton näköinen, että ei meillä oikein mitään muita ennen olekaan kuin opettajatutkijoita käytännössä, että kaikki opettaa ja kaikki tutkii. Toisaalta kaikkien pitäisi myöskin sit tavallaan kertoa siitä tutkimuksesta ja opetuksesta myöskin ympäröivän yhteiskuntaa, että tämä kolmaskin tehtävä pitäisi hoitaa. Se aika usein sitten totta kai jää pikkasen enemmän hunningolle, mutta me tehdään siis kaikkea. Ollaan sillä tavalla kaikessa mukana, ja se sitten tekeekin haastavaa ajankäytöllisesti, että miten tähän kaikkeen riittää aikaa. Kaikkeahan ei voi koko ajan kehittää, kun eikö vaan, ei se vaan tunnit ei päivässä ja vuodessa riitä siihen, että kaikki asiat kehittää yhtä aikaa. Ja itse jotenkin ajattelee, kun on kuitenkin kyse luonnontieteestä, niin tietyt perusasiat on ja pysyy. Että tavallaan se, että opiskelijoille esimerkiksi tuotetaan se perusymmärrys kemiasta, niin se ei ehkä ole hirveän erinäköinen eri vuosina. Joo, ei se. Nyt ehkä sekin kannattaa tehdä se ero siihen, että sanotaan sillä lailla, että varmaan 2 ensimmäisen vuoden aikana, mitä kemiaopiskelijoillekin opetetaan, tai varsinkin ensimmäisen vuoden aikana, niin toki se opetus ei niinkään perustu tutkimukseen, se on sitä kemian opetusta, peruskivijalan muuraamista. Ja sitten vasta myöhemmin, ehkä 3. vuonna, rupeaa pikkuhiljaa tulemaan mukaan se tutkimuksellisuus sieltä, että kun itsekin opetan paljon syventäviä opintoja 4. ja 5. vuoden opiskelijoille, niin kyllä sen opetuksen mun mielestä pitäisi jo perustua siihen omaan tutkimusnäkemykseen. Että jos se perustuu vielä johonkin yleisiin kirjoihin, mitä sä ostat kirjakaupasta, ilman että sä itse olet tehnyt sen asian eteen mitään, niin silloin ollaan tehty se opetus jollain tavalla väärin. Mutta ihan ekana, ehkä toisenakin vuonna vielä, niin osittain se voi perustua tämmöiseen perustietämykseen luonnontieteestä, mikä silloin rakennetaan tavallaan lukion jälkeen sit opiskelijoille vahvemmaksi, jotta voidaan sitten taas lähteä eteenpäin tavallaan viemään sit tutkimustakin eteenpäin. Ja tutkimusta voi tavallaan viedä eteenpäin, jos ei ymmärrä sitä perusteoriaa siellä taustalla. Mikä sut sai aikanaan visioimaan tällaista luonnollista kemiaa-hanketta, jos nyt tavallaan sit nämä kaikki osa-alueet yhdistyy, opetustutkimus ja sitten vielä tämä yhteiskunnallinen viestiminen, niin kerro siitä jotenkin se tarina, että miten tämä idea syntyi ja miten se on kehittynyt? No se lähti ihan yksinkertaisesti siitä, että kun nämä 3 tehtävää sulla periaatteessa pitäisi olla sun työtehtävissä, mutta itse vaan tajusin, että meiltähän puuttuu ja multahan puuttuu tämä 3 kokonaan.
Et mä teen niin tutkimusta ja opetusta, eikö vaan, mutta sitten mä en kykene tai en halua kertoa sitä kenellekään, jolloin niin se oli päivänselvää, että se puuttuu se komponentti siitä, josta seurasi sitten totta kai se, että piti lähteä niin sitä puolta kehittämään. Kun joku taso on niin nollassa, niin totta kai sitä pitää kehittää. Et jalkapallosta löytyy monta vertausta mun mielestä aika hyvin, että jos sun puolustus pelaa niin tosi hyvin, eikö vaan, sulla on kaikki niin sillä lailla hallussa, mutta keskikenttä ei niin toimi. Siitä seuraa se, että sä et pysty myöskään syöttämään palloa hyökkäjille. Hyökkäys saattaa toimia tosi hyvin, mutta jos keskikenttä ei toimi, niin se ei niin auta hyökkäjiä. Toisaalta, jos keskikenttä ei toimi, niin se on myöskin puolustukselle huono, koska ne ei pysty prässäämään, eikä puolustaa korkeammalta. Niin silloin aika kaikki kolme asiaa, niin kuin jalkapallossakin, niin kaikki kolme asiaa niin jossain tiimissä, meilläkin on tutkimusryhmä, niin näiden kaikkien kolme asiaa pitäisi toimia hyvin. Jos yksi ei toimi, niin meiltä puuttuu joku sellainen komponentti, mikä sitten ei saa sitä ryhmää toimimaan niin mallikkaasti kuin se voisi toimia. Ja selkeästi nyt kun tätä on tehty pari vuotta, niin mä oon ihan selkeästi huomannut sen, että mitä enemmän tätä hanketta viedään eteenpäin, mitä enemmän me haastetaan tavallaan itseämme. Tässä joutuu haastamaan itseä aika paljon näiden kaikkien podcastien ja videoiden tekemisen suhteen. Että sä oot aika tavallaan julkista riistaa sun sanomisessa kanssa, että sä et voi mitään sammakoita kauheasti päästää. Niin se tavallaan kasvattaa sua myöskin opettajana, eikö vaan, että sä mietit tosi tarkkaan, mitä sä sanot. Totta kai muutenkin pitää miettiä, mutta erityisesti tässä. Ja sitten se, että se kehittää myöskin tavallaan tutkimusta vie eteenpäin, kun tässä joutuu pohtimaan monia sellaisia asioita, mitä oikeasti ei muuten joutuisi pohtimaan ihan niin tarkkaan. Kaikkea kasvievoluutioa ja tämmöistä biologista taustaa, mitä mä muuten en työssäni niin paljon tarvitse välttämättä, mutta tässä ihan selkeästi siitä on ollut hyötyä meille myöskin tutkimuksellisesti nyt ihan selkeästi, kun tätä hanketta on viety eteenpäin. Ja eihän sitä kukaan silloin tietenkään tajunnut, että näin siinä voisi käydä, mutta niin se ne kävi ja sehän on hyvä asia tietenkin. Ja tässä hankkeessahan on tässä viestinnällisessäkin puolessa haluttu tiukasti pitää siitä kiinni, että se on niin kuin syvästi kemiallista se, mitä viestitään. Et ehkä olisi helppo lähteä semmoiseen vähän niin kuin kevyempäänkin version siitä viestimisestä, mutta nimenomaan tuollahan tavalla se tukee sitä kokonaisuutta entistä paremmin, että puhutaan niin kuin oikeasti niistä kemiasta ja analytiikasta ja siitä työstä, mitä tehdään, mutta koitetaan puhua siitä niin, että kaikki voi ymmärtää sen. Kyllä, ja puhutaan nimenomaan siitä, mitä itse tehdään. Puhutaan nimenomaan siitä, mitä itse tehdään tutkimuksessa ryhmän ja opiskelijoiden kanssa. Ei puhuta siitä, mitä muut on tehnyt tai mitä muut tekee, vaan puhutaan siitä, mitä tavallaan meidän tutkimus on, jotta se tavallaan linkittyy sit vahvasti tämä Turun yliopiston kemiatutkimus niin tavallaan tähän hankkeeseen ja ihmisten näkemykseen kasveista ja kasvien kemiasta, niin mun mielestä sen pitää olla niin, että omasta tutkimuksesta kaiken pitää kummuta, mitä tavallaan tässäkin hankkeessa sitten, mistä tässä sitten keskustellaan. Ja opiskelijat on varmaan ihan ytimessä tässä kaikessa. Just mainitsit tuonne, että resurssit on niin kuin vähissä, niin tavallaan, jotta se kaikki tukisi toisiaan ja kaikki saataisiin hyödynnettyä mahdollisimman hyvin, niin opiskelijoilla on niin kuin iso rooli. Ja varmaan sun tehtävä on jotenkin niin kuin kasvattaa niitä opiskelijoita siinä roolissaan eri vaiheissa opintojaan. Kyllä, se on hyvin keskeistä, että ilman opiskelijoita niin me ei oltaisi yhtään mitään. Et opiskelijat on meille paitsi tavallaan asiakkaita, eikö vaan, kun he tulee luennolle sun muuta, mutta he on myöskin meillä ihan kullanarvoinen sit myös tällainen voimavara laboratoriossa tekemään meidän tutkimusta, osittain jopa kehittämään tutkimusta, kun he pääsee opinnoissaan pidemmälle. Ja pitää ymmärtää, että meillä on tosiaan meillä on opiskelijoita tavallaan 7 eri vuosikurssilta samaan aikaan mukana meidän tutkimuksissa, jos näin halutaan ajatella, koska ensimmäiset opiskelijat tulee 3. opiskeluvuonnaan, jatkavat 4. ja 5. vuoteen, eli 3 vuotta ovat tavallaan perustutkintovaiheessa meillä, 3 vuotta. Siinä aikana toki me pyritään tavallaan kasvattamaan heitä sitten tässä bioanalytiikan ymmärryksessä niin pitkälle kuin mahdollista, jotta siitä olisi heille hyötyä sitten tavallaan työelämään siirtymisessä niin paljon kuin mahdollista, mutta samalla luomaan sitä perustaa myöskin tutkimuksellisesti siihen, että esimerkiksi osa sitten siirtyy tekemään väitöskirjaa, ja sehän kestää sitten 4 vuotta. Niin siinä on tavallaan 3 + 4 vuotta, eli 7 vuoden tavallaan siirtymä, mitä pitää koko ajan miettiä,
opiskelijat on aika eri tasolla siinä alkuvaiheessa ja loppuvaiheessa, ja kaikille pitää miettiä niin kuin omalle tasolle sopivaa, tutkimuksellisesti niin kuin mielekästä niin kuin tekemistä, ja se on se tutkimuksen niin kuin kehittämisen haaste myöskin niin kuin omalla tavallaan, että sieltä se niin kuin tulee se iso haaste. Että meilläkin niin kuin tällä hetkellä meillä on noin 20 niin kuin opiskelijaa perustutkintovaiheessa ja sitten 9 niin kuin väitöskirjatyöntekijää, että 29 niin kuin yhteensä, ja sitten kaikille pitää suunnitella sitä tutkimuksellisesti järkevää tekemistä laboratoriossa, ja sitten se kaikki pitää pystyä vielä niin kuin maksamaan. Yliopistohan ei maksa siitä niin kuin käytännössä yhtään mitään. Et se pitää niin kuin itse pystyä niin kuin rahoittamaan ja sitten tosiaan niin kuin miettimään järkevästi se, että ja siitä seuraa se, mikä mun tämänhetkinen niin kuin mielipiteeni on se, että tällä hetkellä niin kuin mun mielestä tässä pitäisi olla meidän kehittämisen niin kuin pääpaino tutkimuksessa, ja sen kehittämisessä pitäisi olla nyt pääpaino, ei niinkään ehkä enää opetuksen kehittämisessä. Ja joku aina ymmärtää tämän niin kuin väärin, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, että mä en tarkoita sitä, etteikö opetusta pitäisi hoitaa hyvin. Se pitää hoitaa hyvin, mutta mä oon tehty sitä nyt 15 vuotta. Mä en tiedä, täytyy mun avata sitä taustaa hiukan, mitä kaikkea siihen niin kuin liittyy, mitä me nyt 15 vuodessa on niin kuin tehty, mutta jos me 15 vuodessa ei nyt vielä ole pystytty kehittämään meidän opetustiedekseen niin kuin riittävän hyvälle tasolle, niin varmaan me on tehty jotain sitten ihan pirun paljon huonosti. Joku on mennyt oikein pirusti pieleen. Jos me edelleen täytyy kehittää sitä niin kauheasti, tiedätkö, kaikki paukut opetuksen kehittämiseen, niin ymmärrät varmaan sen, että me tehdään se niin nyt jo hyvin. Niin. Mun mielestä mä oon ehdottomasti tähän aika hyvä referenssi, koska siitä on noin 15 vuotta, kun mä olen niin kuin lähtenyt sieltä. Eli ollut silloin ensimmäinen väitöskirjatyöntekijä, Kyllä. Tavallaan sun ensimmäinen väitöskirjatyöntekijä ja sitten ehkä tavallaan niin kuin ensimmäinen tässä niin kuin luonnonyhdistekemian niin kuin ryhmässä. Eli sieltä, että mä sain väitöskirjani tehtyä, on tultu tuohon tämän päivän tilanteeseen, jossa on toi sun mainitsema valtava määrä opiskelijoita, joita pitää ohjata ja sitten just vielä antaa eväitä sinne työelämään. Mitkä on ehkä ne suurimmat kehityksen kohdat, mitä on tämän 15 vuoden aikaan tapahtunut? Sanoit, että pitääkö sitä vähän avata, mutta miten sä näet, että on tultu siitä, kun Maria Lahtinen lähti yliopistolta siihen tilanteeseen, mikä siellä nyt on? Joo, sä lähdit varmaan suurin piirtein 17 vuotta sitten, mitä se mahtoi olla, mutta 2009, tämä alkoi, kun mä sain tämän. Aikaisemminhan meillä ei ollut lainkaan luonnonyhdistekemian professuuria Turun yliopistossa, ja sitten sain onneksi tämän tehtävän, niin se piti niin lähteä nollasta kehittämään. Eli siitähän se lähti tietenkin, että opetus pitää niin kehittää. Eikö vaan? Kyllähän tutkimus nyt, sehän tulee luontaisesti. On kaikki niin tavallaan tutkimusorientoituneet tietenkin yliopistolla on töissä. Että se tulee niin puoli vahingossa, se on se mitä sä teet. Mutta opetusta pitää, niin sen kehittämistä pitää niin enemmän pohtia ja enemmän miettiä, mihin suuntaan sitä vie. Etenkin kun lähtee nollasta ja kun ei ole mitään pohjaa eikä ole mitään kirjoja, mitä voisi kirjailusta ottaa ja tehdä siitä vaan, kaikki piti niin lähteä rakentamaan, niin se oli varmaan se suurin haaste siinä alkuvaiheessa 2009. Ja sitten 2010 niin sit pikkasen tavallaan helpotti siinä kohtaa, kun Maarit Karonen on meillä nyt yliopistolehtorina. Maarit oli silloin yliopisto-opettaja. Ja yliopisto-opettajan tehtäviin kuuluu se, että 1 kurssi vuodessa pitää niin tavallaan opettaa tämmöistä niin luento-opetusta. Ja mä olin just silloin miettimässä kaikki kursseja, mitä mä voisin kehittää. Ja oli tämmöinen niin nestekromatografia ja massaspektrometrian kurssi, mitä mä niin mietin. Tämä olisi niin tosi luonteva, voisi lähteä kehittämään sitä, mutta sitten me ruvettiin Maaritin kanssa miettimään, että se voisikin sopia hänelle. Ja hän ottikin sen kurssin sitten kehittääkseen. Se on hänen kokonaan niin oma kurssinsa ja tällä hetkellä väittäisin, että ehkä hänen niin paras kurssinsa ja menestyksekkäin kurssinsa, mitä hänellä on. Muutkin on toki hyviä, mutta se oli niin silloin 2010 lähti siitä, että Maarit tuli mukaan siihen. Ja siis se niin tavallaan 2014 me saatiin hänellä tuo yliopistolehtorin tehtävä. Yliopistolehtorin tehtävä tarkoittaa, että pitää ottaa vastuuta enemmän luento-opetuksesta, mikä sopii mulle vallan mainiosti, kun mä taas itse tykkään niin enemmän niin labrassa ja käytännössä opiskelijoiden kanssa niin tehdä ja opettaa. Se on mulle jotenkin sellainen niin enemmän se, mistä mä tykkään. Mä tykkään, että mä pystyn sitä kautta niin kehittämään opiskelijoiden kanssa myöskin niin tutkimusta paremmin. Mut meillä on tällä hetkellä Maaritin kanssa, niin me ollaan vastuussa oman tutkimusalan puitteissa niin 5 luentokurssista tällä hetkellä. Ja ne on sillä tavalla nyt niin tämän 15 vuoden aikana tosiaan kehittynyt. Meillä on nyt 5 kurssia,
Meillä on kaiken kaikkiaan ollut 10 kurssia, mistä me nyt sitten on päädytty evoluution kautta tähän 5. Ja osa niistä on niin aikaisempia kurssien hybridejä, eli otettu tavallaan parhaat palat ja tiedätkö, heitetty sitten jotain pois. Olen heittänyt pois jopa sellaista, joka toimii niin tavallaan tosi hyvin, osittain vähän niin karvain silmin. Olen heittänyt yhdenkin kurssin pois ihan vain sen takia, koska ollaan haluttu lähteä siitä, että kurssien tulisi olla niin tavallaan mahdollisimman myöskin niin sellaisia työelämää niin palvelevia, että opiskelijat saisivat sellaisia niin työelämän valmiuksia. Minulla oli yksi sellainen kurssi, mikä oli niin hirvittävän paljon mun sydäntä lähellä, minkä mä haluaisin edelleenkin pitää, mutta tiedätkö, että se kaikkea kuitenkaan, voiko aika ei taas kaikkeen riitä, niin ollaan päädytty tähän 5 eikä 10. Ja se on nyt se 15 vuoden evoluutio. Ja pitää niin muistaa se, että meitä on tosiaan vain 2 ihmistä yliopiston palkkalistoilla. Ja toki meillä on sitten muitakin ihmisiä, ei pidä sitä niin millään tavalla unohtaa. Että meillä on nyt tällä hetkellä 2 väitellyttä tutkijaa, Marika Engström ja Marianna Manninen. Ja sitten meillä on tosiaan 9 niin väitöskirjatutkijaa. Eli emme niin kahdestaan tätä hommaa tietenkään pyöritetä, mutta niin luentopakettia. Itse olin pahimmillaan vetämässä 9 luentokurssia niin tiedätkö, samaan aikaan. Ja se oli aivan niin mieletöntä. Nykyään on enää niin mulla on 4. Et se niin helpottaa toki sitä, että mihin sun aikas niin riittää. Mutta siinä on toi historia tuolta kantilta. No ja tuossa aika monta perustetta kuulostaa tosi järkevältä. Nyt kun itse katsoo täältä työelämän näkökulmasta nimenomaan sitä, niin kyllähän se, että se kurssitarjonta on sellaista, että ne opiskelijat oppii siellä niitä asioita, mistä sitten on työelämässä hyötyä, niin onhan se niinku ihan olennaista. Ehkä jotenkin tuntuu, että silloin aikanaan oli osittain opetusta opetuksen vuoksi, että tavallaan ei välttämättä nähty sitä jatkumoa siihen, että mitä se opiskelija hyötyy siitä kurssista. Et mun mielestä jo pelkästään toi, että sitä opetusta suunnitellaan tuosta näkökulmasta, kuulostaa jo kehitykseltä, että mietitään sitä, että minkälainen kokonaisuus palvelee sitä opiskelijaa ja sitten toisaalta myös tietenkin sitä tutkimuksen tekemistä, mutta että sitten on tavallaan tie auki sen jälkeen, kun valmistuu, niin siis mennä myös sit yliopistolta yliopiston ulkopuolelle töihin. Kyllä, ja kaikki tavallaan luento-opetus meillä tukee sitä, mitä me tehdään laboratoriossa. Et ne on käsi ja hanska, ne sopii yhteen. Ne on irrallisia kokonaisuuksia. Me on sillä suunniteltu, että siinä on aika, tai meidän mielestä siinä on sellainen hyvä flow, ja ne pelaa hyvin yhteen. Ja et siinä mielessä me tarkoitan, että tätä ei mun mielestä tarvitse enää kehittämällä kehittää, kun se on nyt tavallaan, totta kai me voidaan pikkusen hienosäätää, totta kai voidaan hienosäätää. Joka vuosi pikkasen hienosäädetäänkin, mutta semmoinen panostaminen siihen kehittämiseen, niin mun mielestä tässä kohtaa pitää panostaa nyt tuohon tutkimuksen kehittämiseen. Et jos me saadaan rahaa tavallaan tutkimuksen tekemiseen, niin ei meillä ole myöskään rahaa organisoida tätä kaikkea opiskelijoiden kanssa, tehdä mielekkäitä asioita laboratoriossa. Et kyllä koko ajan pitää miettiä tätä kokonaisuutta sillai. Pitää ymmärtää se kokonaisuus, mihin sun aikas sitten käytät. Ja tästähän on ennenkin puhuttu, että toi teidän luonnonyhdistekemian ryhmä, niin vaikka siinä on se luonnonyhdistekemia, niin sehän on pitkälti tosi korkeatasoista analytiikkaa. Ja se valmentaa niitä opiskelijoita myös muihin työtehtäviin kuin suoraan pelkästään luonnonyhdisteiden kanssa toimimiseen. Et tavallaan itse, nyt kun olen tämän työurani tehnyt kuitenkin tuolla lääketeollisuudessa, vaikka lähdinkin tuosta labrasta, niin olen saanut oppini sieltä ja se nestekromatografia ja massaspektrometria on se, mistä on ollut mulle ihan valtavasti hyötyä mun uralla. Että sekin just, että se konteksti on laajempi nimenomaan sen takia, että se opetus sisältää niitä sen analytiikan olennaisia osia. Kyllä, ja sitten kun riittävän hyvin tavallaan jonkun tietyn analytiikan osan osaat riittävän hyvin, niin se antaa eväitä myöskin oppia joku toinen riittävän hyvin. Jos osaa kaikkia vähän, niin se ei ole mun mielestä niin hyvä, kun osaa jotain todella hyvin. Se kantaa enemmän sitten tavallaan niiden muidenkin tekniikoiden pariin. Et se on se logiikka. Ei tässä aikaa kuitenkaan opiskelijoiden kanssa ole, kun se 3 vuotta olla. Me voidaan kaikkea niille kertoa, niin pitää fokusoida, pitää aika tarkkaan miettiä, mikä se paketti on. Ja sitten mennään se edellä, hoitaa se kuntoon ja luottaa siihen, että se toimii. Ja tällä mennään. Ja itse jotenkin näen, että se kemian soveltaminen kaikessa on aika paljon semmoista ongelmanratkaisua, niin ehkä just toi, että mennään
yksissä ongelmissa sinne niin kuin syvimpään päätyy, niin se just opettaa sulle sen niin kuin systemaattisen ajattelun ja kyvyn sitten niin kuin ratkaista niitä ongelmia myös niin kuin muualla. Yksi kurssi mulla aikaisemmin olikin, että menetelmän kehitys ja ongelman ratkaisu. Se oli yksi hyvä kurssi. Mutta se siitä. Kuulostaa näin kokemusperäisesti ihan hyvältä kurssin nimeltä. Siis se on ilman muuta näin, että se on vähän niin kuin sillä tavalla, vähän niin kuin polkupyöräilijä ja autoilijakin, niin jos sä jakoavainta osaa ottaa kätees, kun sun laitteet hajoaa, niin pulassahan sä olet. Että kyllä sun täytyy niin tiedäkseen osata ratkaista myöskin niin laboratoriossa noi analytiikan ihan fyysisetkin ongelmat. Et se on ihan niin keskiössä, että emme voida siellä sormisuussa ihmetellä, kun laitteet hajoaa. Ne pitää korjata. Ja tämä on ihan äärimmäisen tärkeä niin tavallaan oppi myöskin sitten opiskelijoille. Mutta joo hei, se, että mitä me tehdään niin labrassa, eikö vaan? Sehän on hirvittävä suuri osa niin kemiaa ja jopa kemian opetusta. Et aika epärelevanttia kysyä vaikka sitä, että kuinka monta tuntia sulla on niin luento-opetusta. Ei se oikeasti ole kauhean tärkeää, että mulla tällä hetkellä menee paljon enemmän aikaa niin laboratoriossa asioiden niin opettamiseen ja opiskelijoiden kanssa niin toimimiseen. Ja se on paljon mielekkäämpääkin myöskin, kun sä pystyt siellä niin kommunikoimaan niin tällä face to face, niin one on one. Siitä on enemmän myöskin sillä hyötyä, että toi labrapainotteisuus, käytäntöpainotteisuus, niin se on kyllä todella tärkeää. Mutta tuo sitten niitä omia haasteita tietenkin myöskin, niin kuin äsken kuvasin. Että tänään oltiin just Villen kanssa täällä, Ville on meidän väitöskirjatyön tekijä, niin oltiin just keräämässä. Meillä tulee nyt syksyllä tietenkin uusia näitä 3. vuoden opiskelijoita tekemään luonnontieteen kandidaatin niin harkkatyötä, kandityötä, labraa. Ja pitää mun mielestä heillekin niin tiedätkö, koko aika miettiä jotakin uutta tekemistä, eikö vaan? Että se olisi mun mielestä niin meidän lähtökohdista niin aivan mieletöntä resurssien haaskaamista, että jos ne 3. vuonna tekisi tiedätkö, joka vuosi samat työt. Joka vuosi samat työt. Aina tulee uudet opiskelijat, se on opiskelijalle uusi työ tietenkin. Jos ne aina tekisi ne samat työt, sehän olisi meille, eikö se olisi kauhean helppoa. Ei tarvitsisi miettiä mitään, aina vaan samat työt, tiedätkö. Mutta ihan järjetön niin resurssien haaskaamista. Ja opiskelijoiden kannaltakin vähän ehkä niin kauhean kiinnostavaa. Aina hinkat sitä yhtään samaa. Ehkä oli aikoinaan silloin, kun sä olit. Silloin oli varmaan just niin tällä tavalla, eikö ollut mahdollisesti? Oliko? No sen takia mä tässä vähän hymyilen, koska mä just ajattelen, että silloin se oli varmaankin juuri sitä, että varmaan ehkä jopa vuosikymmeniä melkein saattoi olla jotkut samat harjoitustyöt, jolla sitten vaan tavallaan... Ekana ja toisena vuonna toki onkin, mutta mä puhun tietysti, kun mennään sen lukkivaiheen loppuun, niin kolmanteen vuoteen, niin silloin me varmaan alkuvaiheessa olikin, koska ei silloin niin tietenkään millään tavalla pystyttykään, niin tiedätkö. Mutta sitten kun sä rupeat niin miettimään asioita ja muuta ja haastamaan itseäsi pikkasen, sitten kun sä ymmärrät sen, että sä pystyt 3. vuoden opiskelijoiden kanssa oikeasti, kun sä pikkasen asiaa mietit, niin sä pystyt niiden kanssa jopa kehittämään tutkimusta. Kun sä pistät sinne mukaan niin pikkuisia uusia asioita, niin kuin me viime vuonna pistettiin, niin kuin Ville ja Luntamoniko auttoi siinä aika paljon, tehtiin tämmöisiä bioetsintätöitä ensimmäistä kertaa. Ja niin semmoisella pienellä riskillä niin tehdä asioita, mutta kuitenkin asiantuntemus on mukana. Ja sitten opiskelijat niin onnistuu siinä työssään, mitä ne tekee. Ja samalla me opitaan itsekin niin jotain tutkimuksesta niin uutta, kaikki siinä samalla. Niin mä oon nyt jo tavallaan viime vuoden, niin 3. vuoden opiskelijoiden töistä, niin mä oon tutkimuksellisesti jo saatu siitä hyötyä, miten me on voitu siirtää niin omaan tutkimukseen. Ja vaan se niin järkevämpää, eikö olekin, kun se, että hinkataan joka vuosi niitä samoja asioita, mikä ei hyödyt niin millään tavalla ketään muuta kuin sitä opiskelijaa siinä kohtaa, kun se tekee sen ensimmäistä kertaa. Kyllähän toi kuulostaa valtavan järkevältä, mutta just myös valtavan niin kuin työläältä teille. Et itse usein, kun on vaikka jossain ollut jotain harjoittelijoita tai jotain muita, niin miettii, että vitsi, mä olisin itse tehnyt tämän asian jo 100 kertaa nopeammin kuin sen, että mä opetan jonkun toisen tekemään sen. Joo. Ja teillä toi mittakaava on vielä niin kuin ihan valtavan iso, että on just niin kuin väitöskirjatyön suunnittelukin on niin kuin aikamoinen prosessi, jotta siitä niin kuin tulee eheä kokonaisuus ja tavallaan on 4 vuodeksi niin kuin juuri sitä, että siitä saadaan julkaisukelpoista materiaalia ja kaikkea muuta. Niin kuulostaa kyllä, niin kuin, että olette jotenkin pystynyt optimoimaan niitä 2 ihmisen plus tietenkin näin ympärillä olevien ihmisten resurssin aika hyvin, että tätä kaikkea pystytään niin kuin tolla tasolla ja laadulla tekemään. No joo, väitöskirjatyöntekijöiden rooli on niin kuin ihan keskeinen tietenkin, että tätäkään 2 pystyisi tietenkin pyörittämäänkään. Että me ollaan päävastuussa tietenkin niin luentojen ja opetuksen hoitamisesta, mutta sitten taas tuolla labras niin tavallaan tämmöiset niin lähiohjaajat laboratoriossa sitten, ketkä tukee niitä opiskelijoita siellä
niin arkisissa haasteissa, niin toki ei sitä pysty itse mitenkään kaikkea tekemään. Vaikka itse haluaisinkin olla tavallaan mukana niin paljon kuin mahdollista, kun sä itse asiassa, niin jos sä vieraannut jossain kohtaa kokonaan laboratoriosta, se on vahva näkemyksessä, se on sitten lopun alkua. Sitten pikkuhiljaa voi pistää lapun luukulle siinä kohtaa, että pitää olla paikalla, pitää nähdä mitä tapahtuu, koska vain sillä tavalla sä itse niin ymmärrät ehkä sen, että mikä menee pieleen, mutta ymmärrät sen myöskin, mikä onnistuu, ja ymmärrät sen, mitä kohtaa pitää kehittää, ja tiedätkö tätä asiaa, että jos sä itse ole paikalla, niin tai se itse tee enää yhtään mitään laboratoriossa, niin se on se lopun alku siinä kohtaa lähtee kello tikittämään, ja tiedätkö, verokorttia voidaan viedä pikkuhiljaa luukulle ja äijä eläkkeelle. Mutta täytyy vielä sanoa tuosta 3. vuoden opiskelijoista sen verran, että me ollaan nyt kasvitieteellisen puutarhalla täällä nyt parhaillaan, niin tämä on niin ihan valtavasti myöskin tämä niin puutarhan henkilökunta auttanut meitä niin tässä toiminnassa, koska täältähän meillä tulee niin iso osa niistä bioaktiivisista kasveista, millä me niin voidaan lähteä ylipäänsä niin tavallaan tekemään tätä tutkimusta opiskelijoiden kanssa. Ja tänäkin vuonna, niin kun mä kehitin tavallaan semmoista uutta työkokonaisuutta niin malarialääkkeen bioetsintään, niin täällä niin Simo Laine organisoi täällä pääpuutarhuri kokonaan tiedäksään niin siemenestä lähtien niin niiden kasvien kasvattamisen. Siellä tuli niin 200 kesämarunaa niin tuossa noin. Tuossa olisi, että onko tyytyväinen, mutta en mä nyt ihan noin paljon olisi tarvinnut, kiitos tästä ja muitakin lajeja. He kasvattaa täällä niin meille ne, mitä me pyydetään, tiedäksään niin ihan käsittämättömän hienoa ja saadaan sitä kautta. Toki nyt mä oon joutunut osa myöskin tilaamaan tuolta postimyynnistä itse osa niistä lajeista, mistä me saadaan sitten taas semmoisia, mitä täällä ei, täältä ei ole saatavilla, semmoisia lajeja, mitä he ei pysty kasvattamaan. Niin valtavan hieno tämmöinen niin yhteistyö toimii niin tähän suuntaan. Ja sitten taas 4. vuoden ja 5. vuoden opiskelijoiden kanssa mä tuun syksyllä tänne pitämään semmoisen kurssi, missä me screenataan näitä kasveita ja niiden bioaktiivisten aineiden suhteen. Ja me katsotaan opiskelijoiden kanssa yli 300 lajia aina joka toinen vuosi täällä ja katsotaan mitä nämä on syönyt, nämä lajit. Ja se on jännää sekin kurssi käytännössä. Niin se on siis opiskelijoiden kurssi tietenkin, missä me pyritään opettamaan opiskelijoille tiettyjä asioita, mutta se kurssi on nyt jo hyödyttänyt ainakin yhtä väitöskirjatyötä ja useampaa julkaisua johtanut. Sillä kurssilla, kun ne opiskelijat käy 300 lajia läpi, ne välttämättä löytää niistä lajeista jotain sellaista, mitä me on keritty itse vielä ollenkaan löytämään. Ne tekee niitä erilaisia testejä, hapettumisia tämmöisiä, proteiinitestejä sun muuta, niin me löydetään sieltä sellaisia asioita, mitä me aikaisemmin vielä löydetty. Eli opetuskin kehittää tutkimusta tätä kautta, mikä on järkevää. Et sen takia opetukseenkin kannattaa pistää mukaan tämmöisiä, jos pystyy, semmoisia tutkimuksellisia komponentteja, koska väistämättä siitä opiskelijalle hyötyy. Se on päivänselvää, mutta siitä on vielä meillekin hyötyä. Niin se on tavallaan sillä järkevää. Sit se parhaimmillaan oikeasti, että kaikki hyötyy. Niin se on semmoinen kiva yhtälö. Jonkun mielestä se kurssi oli jo työläs, mutta niinhän se aina on kaikkien kurssien kanssa. Niin, tässä on tosi erityinen mahdollisuus tuohon yhteistyöhön, just kun teillä on se kemian osaaminen ja sitten täällä kasvitieteellisellä puutarhalla näitä lajeja vaikka kuinka paljon ja kaikista eri lähtökohdista, niin saadaan sitä materiaalia tutkittavaksi myös eri lähteistä. Mutta mua ehkä kiinnostaa sit se näkökulma, että usein tutkijat on aika sellaisia, että oma tutkimus on tärkeää ja just ei halua kertoa siitä muille, koska ehkä pelkää sitä kilpailutilannetta tai jotain muuta. Joo. Niin sitten sä olet rohkeasti liittänyt tähän vielä sen kertomisen osuuden tähän kolminaisuuteen. Niin mikä rohkaisi sut siihen, että tästä kaikesta pitää ja kannattaa puhua, eikä vaan tehdä omaksi ylpeyden aiheeksi? Niin, siinä on omat riskinsä tietenkin. Totta kai siinä on omat riskinsä, että osahan niistä asioista, mitä mä nyt on jo, että mulla on Suvi Vanhakylä esimerkiksi tällä hetkellä tekee väitöskirjaa, tiedätkö, tämän 3500 kasvilajin kartoittamisesta, mistä mä oon aukunut päätäni täällä jo aika paljonkin. Ja totta kai me Suvin kanssa tästä on paljon keskusteltu, mutta ei se elämässä jossain kohtaa sit tuut sellaiseen tilanteeseen, että ei ne asiat edisty tiedätkö, sillä pidättäytymällä.
sillä tavalla, että sä et vie mitään asiaa eteenpäin. Sä odotat vaan, että joku asia valmistuu vaikka 4 vuoden päästä. Niin jossain kohtaa, en mä tiedä, mä oikein osaa sanoa, mihin se liittyy. Liittyykö se johonkin vanhenemiseen vai mihin se liittyy, mutta jossain kohtaa vaan tulee sellainen olo, että jos sä pystyt edistämään jotain asiaa, niin edistä sitä saman tien. Tiedäksä, että ei kannata jäädä odottamaan sitä, että mittari digittää, tiedäksä, ja sitten se lappu luukuu jossain kohtaa, niin kannattaa ennen lähteä toimimaan, ennen kuin ollaan siinä vaiheessa. Mutta siis tämähän on nykyaikaa, tämä on nykyään trendi tutkimuksesta, open access, että kaiken datan pitää nykyään olla avointa. Ja sekin on oikeasti iso kynnys, koska niin kuin sanoit, niin aikaisemminhan suurin piirtein haluttiin pimittää ja pidätellä. Jopa julkaistuu tutkimusdataa, ettei kaikkea panna jakoon. Nythän se on suurin piirtein näin, että se on melkein puoli pakko pistää jakoon. Kaikki se data, mitä sä oot vaikka tehnyt 5 vuotta kovalla vaivalla, niin kaikki massaspektrometrinen data niin pitää tavallaan aukaista muillekin. Se raaka data, jolloin muut pystyy pyörittämään sitä sun tuottamaa dataa ja hakemaan sieltä jotain uutta, mikä oli ennen ihan käsittämätöntä, että eihän noin voi tehdä, kun joku voi hyötyä sun tutkimuksesta, mutta sehän on nopein tapa hyödyttää maailmanlaajuisesti tutkimuksen edistymistä, että kun sä annat sun datas muidenkin käyttöön. Ja sama tämä, mitä me nyt tässä tehdään, että jos me tavallaan ei tehtäisi tätä hanketta, niin eihän me voitaisiin sitten tällainen Suomenkaan mittakaavassa edistää tätä kasvikemian tutkimusta tai sen opetusta tai sen ylipäänsä sen merkitystä, mikä sillä on, mikä tällä hetkellä on kuitenkin ihan tärkeäkin luontokadon ja näiden monimuotoisuusasioiden puolesta, kun puhutaan. Niin tärkeää miettiä tätä kokonaisuutta. Niin joku siinä sitten vaan tuli. Joku siinä sitten vaan tuli, niin kuin aikaisemminkin on puhunut, että saattoi liittyä siihen, kun tuli tämä koronapandemian aiheuttama pysäytys ja oli vähän aikaa miettiä asioita, niin saattoi se siihenkin silloin liittyy sitten. Ja siihen, kyllä mä se silloin varmaan aikaisemminkin jossain kohtaa sanoin, mutta myöskin se, että mulla tuli se oma pettymys tähän omaan saamattomuuteeni, kun mä tiesin sen, että mä en kerkeä edes mun tutkimusryhmälle koko ajan kertomaan sitä, tiedäksä niitä asioita, mitä mun päässä pyörii. Sitten mä rupesin huomaamaan, että kun mä en kerro sitä edes niillekään, niin eihän ne voi tietääkään sitä, eikö vaan? Jolloin mä en voi varmaan syyttää niitä siitä, kun mä en ole koskaan niillekään sitä kertonut, kun ei kerkeä millään tekemään näitä kaikkia asioita. Ja niin silloin tämä hanke on sellainen, että jos vaan haluaa, niin voi itse kuunnella, voi itse katsoa, voi tavallaan halutessaan oppia sitä samaa, jos se on sitten sille kuulijalle hyödyllistä tai katsojalle hyödyllistä. Niin tätä kautta saa poistettua sitten sen, ettei tarvitse ainakaan enää itsensä syyttää siitä, että ei tee tätä kolmatta tehtävää. Nyt me ollaan tätä kehitetty ja vähän vielä täytyy pikkasen vielä kehittää vielä lisääkin. Jos joku kuuntelee nyt tätä podcastia ensimmäisenä näistä meidän podcasteista, niin kerro vielä lyhyesti nyt, että mitä kaikkia näitä erilaisia kerronnan muotoja on olemassa tällä hetkellä, missä kerrotaan tästä luonnonyhdisteiden kemiasta. Joo. No, tämä on varmaan helpointa lähestyttävä tämä podcasti, mitä meillä nyt on ollut 15-16 jaksoa, mitä on tehty. Jaksoissa kerrottiin vähän taustaa ja niin edelleen. Sieltä kannattaa varmaan lähteä liikenteeseen. Sitten meillä on pari tämmöistä johdantovideoa, kun meillä on täällä kasvitieteellisessä puutarhalla, meillä on näitä tämmöisiä kemiaa sisältäviä kasvikylttejä. Niitä johdantovideoita kannattaa katsoa, että ymmärtää vähän, mistä näitä kasvikylteissä on kysymys. Me on tehty 5 opetusvideoa niistä kasvikylteistä löytyvistä tavallaan kemiamittareista, mitä on antioksidantit, mitä on tanniinit, helposti epättävät yhdisteet, lääkinnälliset yhdisteet, mitä on kemiallinen monimuotoisuus. Ja nämä 5 videoa on nimenomaan opetusvideoita, mitkä mun mielestä sopisi erittäin hyvin yläkoululukioon, esimerkiksi käytettäväksi ihan opetusmielessä, voi niitä muutkin katsoa. Sitten on näistä lajeista, mitä täällä on, niin noin 6-70 lajivideoa, ne on noin 5 minuuttia pitkiä, sellaista, mikä kertoo pikkasen lajien biologiataustaa, pikkasen kemiataustaa, kaikille tavalla jotain uutta myöskin niitä lajien kemiasta. Kannattaa katsoa, niistä ei välttämättä aina ymmärrä sitä koko tarinaa, mutta aina jotain todennäköisesti saattaa oppia uutta siitä kunkin lajin taustasta plus nykytilanteesta. Sitten me on tehty tämmöisiä minuutin mittaisia lyhyempiä labravideoita, TikTok-tyyppisiä videoita, missä me kerrotaan, mitä labras tavallaan kemia-analytiikkaan liittyy. Ollaan tehty lyhyempiä videoita siihen, että mitä
mitä näistä lajeista voi kertoa niin lyhyemmin ja viihdyttävämmin ehkä. Että ne minuutin videot sopii sitten sellaisille, ketä ei jaksa pidempiä katsoa. Mutta tosiaan ne 10 minuutin opetusvideotkin, niin mitä ne on katsonut, noin yläkoululaisetkin on niistä niin puhunut, niin kyllä jaksaa ne katsoa, kun ne on niin mielenkiintoisia. Et se on vaan siitä kiinni, että kiinnostaako sinua vai eikö sinua kiinnosta. Mutta tuommoisilla tasoilla muistaakseni niitä on ainakin. Ja blogeja tietenkin, jos joku haluaa lukea, niin niitä voi lukea. Ja kerro nyt vielä, mistä nämä kaikki tällä hetkellä löytyy, jos joku nyt haluaa mennä katsomaan lyhyempiä tai pidempiä videoita, jossa avataan tätä. Tällä hetkellä varmaan niin parhaiten. Meillä on nettisivut nyt siis kehittäjillä. Uudet nettisivut tulee tuossa toivottavasti muutaman kuukauden päästä jo vielä valmiita. Se on sitten siinä kohtaa varmaan se paras paikka, mutta mä väitän, että YouTube on varmaan tällä hetkellä paras paikka. Mä oon tehty sinne soittolistoi, että jos menee luonnollista kemiaa hakusanalla hakemaan, niin varmaan löytää. Siellä on soittolistoi näistä kaikista eri teemoista. Eli se on varmaan se paras paikka. Podcastit löytyy SoundCloudista, Apple Podcastista muun muassa, mutta on ne myöskin siellä YouTubessa sitten. Sitä kautta varmaan parhaiten ehkä löytää. Toki Instagram on yksi paikka myöskin, @ncrgutu. Mutta luonnollista kemiaa hakusanalle, niin sillä kannattaa lähteä niitä hakemaan. Mä oon ehkä vähän puolueellinen sanomaan tähän, mutta jotenkin itse ajattelee, että kemian ymmärtämisellä on niin kuin tänä päivänä koko ajan niin kuin entistä suurempi merkitys. Ja sua lainaten sä oot jossain kohtaa sanonut, että kemian suojelu on myös lajien suojelua. Ja kun nämä luonnon monimuotoisuusasiat ja muut nyt niin kuin varmaan on vähän väkisin niin kuin jokaisen ihmisen iholla, niin eikö tässä luulisi olevan just aika paljon niin kuin kiinnostavaa kaikille ja tosi semmoista tärkeää asiaa, minkä takia varmaan säkin olet tähän niin kuin lähtenyt, että ajatellut, että mahdollisimman monen pitäisi ehkä niin kuin jotakin ymmärtää siitä kemiasta, mitä ympärillä näkyy. On, se on vaan se haaste on se kato, että on, niin kuin, kemia on sillä niin pikkasen kumminkin vaikeammin lähestyttävää, kun ajatellaan sitä, puhutaan luonnon monimuotoisuudesta, eikö sä näet silmillä, että lajeja on näin paljon. Sitten mä rupean puhumaan kemiallisesta monimuotoisuudesta. Se on pikkasen vaikeammin nähdäksi olekin, että se on sillä niin pikkasen vaikeampi niin lähestyä. Niin tähän varmaan joutuu pikkasen niin enemmän perehtymään, enemmän paneutumaan. Pikkasen ehkä panostamaankin, mutta siitähän se lähtee, että sä oot kiinnostunut. Ja sitten sä voit niin panostaa, sä voit ymmärtää siitä. Että, kyllä tämä niin monella mittarilla, mä uskon, että luonnon monimuotoisuus, kemiallinen monimuotoisuus, ne tulee olemaan semmoisia, mitä niin Turun yliopistollakin tällä hetkellä käsi kädessä jo niin aletaan kehittämään, että niitä voidaan niin paremmin ymmärtää, miten ne molemmat kulkee käsi kädessä ja miten ne tavallaan miten vaikuttaa meihin ja ympärillä olevaa luontoa ylipäänsä. Varmaan seuraava podcasti osittain mä veikkaan käsittelee nimenomaan tätä luonnon monimuotoisuuden ympärillä pyörimistä sitten, mitä tämän jälkeen tehdään sitten, mutta joo, viime Martti Jäär, me oltiin varmaan tuossa 3. vuoden opiskelijat, käytiin läpi jo, eikö vaan, että niiden kanssa tehdään monenlaisia asioita. Viime vuonna meillä oli niitä 11 ja tänä vuonna meillä tulee 7 tämmöistä motivoitunut opiskelijaa ja sitten ne siirtyy 4. vuoteen ja sitten 5. vuoteen. Ja 4. vuonna, niin kun tämä 3. vuoden työ on 1 kuukautta, se on sillä kohtuu lyhyt, mutta kuitenkin 4. vuonna tekee 2 kuukautta labratyötä. Ja se on semmoinen, että siinä voi pikkasen pistää riskiä siihen peliin, kun sen ei välttämättä tarvitse täysin onnistua vielä. Sitten vasta 5. vuonna, kun ne tekee 4 kuukautta laboratoriotyötä, niin siitä tulee sitten se pro gradu käytännössä. Niin, että jos se menee kokonaan pieleen, niin se on sitten meidän vika käytännössä. Voisi opiskelijankin vika vähän olla tietenkin, mutta olisi meidän vika, että me on huono suunniteltu varmaan se työ, että jos se täysin niin epäonnistuu. Mutta sä huomaat sen, että 3. vuonna 1 kuukauden, 4. vuonna 2 kuukauden ja 5. vuonna 4 kuukauden niin labratyö. Ja nämä kaikki sit pitäisi niin sillä suunnitella, että ne niin linkittyisi tähän niin linjakkaasti tähän meidän tutkimuslinjaan. Ja olisi myös sit vielä sen opiskelijan kannalta kiinnostava. Sekin on monessa semmoinen, mitä pitää niin räätälöidä. Eikä ne aina mene sillä käsikädessä aina automaattisesti, että me ollaan kiinnostuttu jostain ja opiskelija on saman tien kiinnostunut ihan samasta asiasta. Pikkasen voi olla, että joutuu tavallaan säätämään, mutta jokainen niin ymmärtää sen, että tässä tämä asia on sellainen, että tähän täytyy panostaa. Ne on niitä asioita kuitenkin, jona aikana opiskelijat oppii mun mielestä kaikkein eniten
laboratoriossa, kun se teoria pannaan käytäntöön. Et silloin, kun tehdään hyviä asioita ja onnistutaan, niin lopputulos on onnistuessaan loistava. Se vie eteenpäin. Mutta se pitää miettiä vähän että kuin se onnistuu. Eikä se aina tietenkään onnistukaan. Tutkimushan on sellaista, että vaikka kuin miettisit, niin et sä sitä valmiiksi voi miettiä. Se pitää myöskin tehdä semmoista se on. Ja mulle on ainakin opetettu, että myös se, että ei ole tulosta, on tulos. Et kyllähän tavallaan, jos kaikki tiedettäisiin jo etukäteen, miten tutkimuksen tulokset menee, niin eihän sitä siis tarvitsisi tehdä ollenkaan. Ei, missään nimessä, se on juuri näin. Ja niin kuin mä sanoin, niin 4. vuoden opiskelijoiden kanssa niin mun mielestä me voidaan ottaa aika paljonkin riskejä, koska se ei vielä johda heidän siihen tutkielmaan. Se ei heijastu mihinkään muuhun muuta kuin, että tulee vaan sinne epäonnistuminen, mutta tavoitteena on tietenkin viedä tutkimusta eteenpäin. Ja siihen liittyy riskit, mutta hallitut riskit. Joskus, etkä sä voi aina tietää, mikä on hallittu riski. Jos sä tiedät liian pitkälle, niin eihän se ole tavallaan tutkimusta, kun se olisi joka vuosi tehdä samoja asioita. Vaan se ei ole uuden oppimista eikä mitään kehittämistä, kun tehdään sitä yhtä ja samaa, mutta niin huomaat vaan siinä, että toi on aika tärkeä voimavara meille. Sitten opiskelijat onnistuessaan niin saa aivan loistavia tuloksia, niin vie meidän tutkimusta eteenpäin. Parhaimmillaan 5. vuonna joku niin itse oppii koko ajan toimimaan itsenäisemmin, eikö vaan? Ei tarvitse koko ajan kädessä pitää, vaan se pystyy itsekin jo kehittämään vähän sitä toimintaa labrassa. Ne pystyy tavallaan kehittämään sitä toimintaa, tutkimusta itsekseenkin jo, vaikka se ei ole tavallaan se tietenkään tavoite eikä niiden velvollisuus se ole, mutta parhaimmillaan se on niin, että jo maisterivaiheen loppuvaiheessa niin tutkimusta opiskelijatkin pystyvät kehittämään. Ja niinhän se pitäisi olla, sit, kun mennään sitä eteenpäin sinne väitöskirjavaiheeseen. Niin kyllä väitöskirjavaiheessa jo sitten pitäisi olla valmiuksia pikkuhiljaa itse kehittää sitä omaa tutkimuslinjaansa. Toki yhteistyössä meidän sitten ohjaajien kanssa. Kerätäänkö opiskelijoilta palautetta miten siitä, että teistä itse tuntuu, että on tehty paljon ja onnistutaan, niin onko opiskelijoilla sama kokemus? Joo, kurssipalautetta kerätään kursseista. Mä itse aika usein myöskin sit ihan vain suoraan myöskin, että itse pyrin laboratoriossa, nyt kun on näistä 3., 4., 5. vuoden opiskelijoista kysymys, niin luomaan semmoiset luottamuksellisia suhteet, että voidaan ihan suoraankin puhua asioista, että ihan suoraan, että mikä meni pieleen, miten voitaisiin kehittää ja mikä onnistu. Että täytyy pystyä avoimesti keskustelemaan, että monesti ihan tuommoisten isompien massakurssien suhteessa palaute anonyymiä. Että sekin on toki rakentavaa parhaimmillaan ja hyödyllistä, mutta että mun mielestä tällainen face-to-face palaute niin on sillä tavalla vielä parempaa, kun se sitten se on rehellistä joka tapauksessa ja se kehittää toimintaa. Ja itse pyrin sitä sitten ottamaan vastaan, pyytämään, jos sitä ollaan valmiita antamaan. Ja kyllä nyt kaikkien 3. vuoden opiskelijoiden kanssa niin kävin tämmöiset keskustelut ja että mitä mieltä oltiin ja mihin pitää panostaa. Ja se on tosi rakentavaa, koska sen näkee myöskin sen, että kun sä oot itse vieraantunut kuitenkin jo siitä nuoren opiskelijan asemasta, sä oot ihan vieraantunut, kun sä oot tämmönen, että tiedätkö, ei sulla ole mitään käsitystä enää siitä, mitä se elämä oli silloin. Niin se on hyvä saada sellainen palaute, että ei vaadit liikaa tai ettei vaadit liian vähän, vaan vaaditaan just oikealla tavalla. Ja sitten on kiva keskustella siitä, että miten he kokee sen asian, koska välillä he kokee sen asian sellainen hauskalla tavalla. Ja sitten itse voi kertoa, että tiedätkö, mikä tässä oli tavoitteena ja että se on mukava. Se on kiva saada. Kaikki palaute on aina hyvää palautetta. Eli jos nyt vielä mietitään sitä tutkimuksen ja opetuksen jotenkin sitä tasapainoa, niin tosiaan sanoit, että sun mielestä tavallaan nyt tällä hetkellä teillä se opetuspalikka toimii aika hyvin ja siellä on olemassa ne kurssit, jotka ehkä sit tukee sitä tutkimuksen tekemistä. Joo. Ja jos jotakin nyt erityisesti pitää kehittää, niin se on siellä tutkimuspuolella. Minkälaisia haaveita on vielä tutkimuksen kehittämisen suhteen? Mun mielestä kyllä kuulostaa, että se tutkimus jotenkin kehittää itseään noiden teidän toimintatapojen kautta, mutta onko jotain semmoista selkeää, mitä vielä ajattelette?
tämmöisestä haaveilen tutkimuksen kehittämisen suhteen? Se on just noin kuin sä äsken sanoit, että niin se kehittää itseensä. Että aina kun tehdään tutkimusta, niin sitä aina havaitaan niin uusia havaintoja, mitä sitten voidaan niin jalostaa. Ja sitä kautta sitten viedään niin asioita eteenpäin. Toki aika monesti on myöskin niin tiettyjä haaveita aina silloin tällöin. Niin sitten vaan niin täytyy puristaa itteensä, hakea se tavallaan tapa tehdä niistä haaveista niin realismia. Kyllä esimerkiksi nyt toi, miten me nyt on viety tätä tuhansien lajien niin kansainvälistä kartoittamista kemiallisesti eteenpäin, ja miten me nyt pystytään se niin linkittämään, mikä minulla jossain kohtaa oli haaveena, mutta mikä näytti siltä, että se ei koskaan niin ehkä toteudu. Että me saataisiin niistä kaikista lajeista, mitä me tutkitaan ne niin pirun tarkkaa kemiallisesti, että me tiedetään niistä niin aika paljon. Ja kummoinen arvokas tieto se olisikaan, jos me tunnettaisiin niin niiden samojen 3500 lajitiedäksää niin sellainen vaikka lääketieteellisesti relevantti bioaktiivisuus aika tarkkaan. Me voitaisiin niin linkittää silloin se joku relevantti bioaktiivisuus niin näihin niin kemiallisiin ominaisuuksiin tai sitten niihin yhdisteisiin, mitä lajeista löytyy. Et se oli niin mun tavallaan niin haave jossain kohtaa. Meidän tehdään omassa labrassa niin 2 eri bioaktiivisuutta tavallaan niin mittausta, mitkä on ihan keskeisiä ja perustavaa laatua olevia, mutta ne ei suorastaan ole niin semmoisia lääketieteellisesti niin arvokkaita mittareita sinällään. Ne ei mittaa niin mitään sellaista niin lääkeominaisuutta, vaan ne mittaa niin yhdisteiden ominaisuuksia, mitkä aika usein liittyy johonkin tämmöiseen ehkä mekanismiin, mikä lääkkeelläkin saattaa olla tai vaikuttavilla aineilla. Mutta nyt meillä on siis käytännössä löytynyt tämmöinen ison mittakaavan niin platformi, missä me voidaan käytännössä siis screenata nyt nämä kaikki meidän niin aktiiviset kasvilajit niin, kymmenien niin erilaisten niin hyödyllisten ja haitallisten mikroorganismien niin suhteen. Sairaalabakteereita erilaisia kantoja saadaan erilaisia bakteereita. Niin tosi jotenkin hauskaa, että nyt se niin tulee, mitä pitkään ajattelin, että olisi kiva, kun saisi vielä tonkin toimimaan. Varsinkin me saatiin silloin VTT kanssa hyvä tulos näistä meidän aineiden niin tehosta sairaalabakteerit vastaan, niin tavallaan, että mitä sitten, eikö vaan yksi aine tehoa, mitä sitten? Eihän se niin mitään vielä kerro kokonaisuudesta, niin mä haluan aina ymmärtää näitä kokonaisuuksia. Niin pikkutieto on tietenkin kauhean tärkeää, että siitä rakentuu kokonaisuus, mutta että pikkutieto on pikkutieto. Se on sellainen briljantti yksityiskohta, mutta se täytyy jalostaa isoksi ymmärrykseksi, jotta sä voit käyttää tätä kaikkea tietoa mahdollisimman laajasti sitten hyödyksesi. Ja tosiaan nyt meillä on se mahdollisuus auennut, että me saadaan tämä screenaus tehtyä ja tosiaan jopa 20 erilaisella, joko tosi harmillisella tai vähemmän harmillisella mikrobi vastaan sitten meidän aineet testattua. Niin se on sellainen maailma, mikä taas aukaisee ihan uuden tutkimuslinjan, mitä voidaan vielä sitten miljoonaa eri suuntaa kehittää opiskelijoiden kanssa tosi mielenkiintoisia lähtökohtia. Että siitä se taas lähtee toi, mutta niin ne piti tavallaan itse hakea, itse kaivaa. Tiedätkö sitten taas nämä linjat, ei ne itsekseen löydy. Sun pitää hakea, sit jos et sä itse pysty, niin sun pitää hakea ne yhteistyökumppanit, sun pitää hakea ne ihmiset, ketä kykenee. Ja sit sun pitää vielä olla niiden kanssa samalla viivalla, että kemiat toimii ja kaikki muut loksahtaa kohdallensa. Sitten mennään eteenpäin. Ja nyt näyttää se puoli tosi mukavalta. Taas tulevaisuus. Toi mun mielestä valtavan viehättävää toi ajattelu siitä, että kaikki liittyy kaikkeen ja kokonaiskuva pitää ymmärtää ja se, että yhteistyön kautta ainoastaan voidaan rakentaa parempaa maailmaa ja itse jotenkin se tieteellisen tutkimuksen tekeminen, sen tiedon oikea hyödyntäminen oikeassa paikassa, niin sitähän tämä maailma jotenkin tarvitsee. Et kyllä mun mielestä toi, mitä sä kerrot sitä, että minkälaiseksi Turun yliopiston luonnonyhdistekemian ryhmän toiminta on kehitetty, niin kuulostaa tosi hyvältä. Ja just vielä sit, jos alkaa itse jotenkin lepäämään laakereillaan, niin sit peli on menetetty, niin sen jotenkin tiedostaminen on sit ehkä yksi syy sen menestyksen takana, että on edelleen kuitenkin sullakin semmoinen jatkuva nälkä kehittää sitä vieläkin eteenpäin ja isommaksi ja aikaansaavemmaksi.
Joo, kiitos. Kuulostaa hyvältä, mutta siis tosiasia oikeasti on se, että mikä itseäkin motivoi, niin on myöskin niin motivoituneet opiskelijat. Eikö vaan? Jos meillä ei olisi motivoituneet opiskelijoita, niin aika äkkiä itselläkin varmaan motivaatio niin lopahtaisi. Et kyllä se perustuu siihen, että sulla on ensinnäkin hyvä tutkimusryhmä, äärimmäisen hyvät niin väitöskirjatyöntekijät, että se niiden kanssa jaksa 4 vuotta tahkota, tiedätkö, jos homma ei toimi ja muuta. Et kyllä se niin tosi hyvin pitää kaikki pelittää ja tosiaan niin hyviä opiskelijoita. Se on tosi motivoivaa myöskin niin nuorien kanssa toimia. Vähän niin sama niin jalkapallojoukkueessa nuorten pelaajien kanssa ja katsoo, kun ne kehittyy. Niin se on niin tietty sellainen, sä näet, kun ihmiset kehittyy ja sitten ne pystyy kehittämään sitä, mistä itsekin olet kiinnostunut. Niin se on jotenkin niin win-win tilanne. Niin se, ei se nyt pakota sua itseäsi motivoitumaan, mutta se automaattisesti saa sut motivoitumaan ja jopa kehittämään toimintaa. Se vaan tapahtuu. Et se tapahtuu luontaisesti, ei tarvitse pakottaa. Et se on semmoinen synergia selkeästi. Niin ja onhan se varmastikin niin, että kiinnostava tutkimus houkuttelee motivoituneita opiskelijoita sekin ja sitten tavallaan kun siihen vielä saadaan se ulospäin menevä se viestinnän taso, että koko ajan se on myös vaikuttavuutta, niin onhan se varmaankin niin, että se kaikki ruokkii itseään. Että tavallaan kaikista niistä 3 jalasta, mistä puhuttiin, eli tutkimus, opetus ja sitten vielä se yhteiskunnallinen vaikuttaminen, niin ne kaikki kun on kohdallaan, niin sinnehän sit rakentuu aikamoinen rakennus niiden jalkojen varaan. Kyllä, mutta edelleen niin työ on pikkasen kesken. Eikö vaan, ei voida edelleenkään levät laakereille. Hommaa pitää vaan koko ajan kehittää toi, että just niin kuin nytkin itsekin on ollut kesälomalla, niin koko ajan sitä vaan tuolla luonnossa liikkuu, niin koko ajan sitä vaan miettiä ja katselee nyt kasveita, että millainen nyt analytiikkaa voisi kehittää, mitä uusia aineita voitaisiin löytää taas uuden analytiikan kautta. Ei sillä vaan voi mitään, mutta silloin se aivo vaan toimii. Ja nytkin meillä on maaliskuussa nyt todennäköisesti avautumassa, että me ruvetaan rekrytoimaan kohta seuraavaa väitöskirjatyöntekijää, niin nyt pitää miettiä myöskin sitä, että mitäköhän se voisi olla se 4 vuotta, mitä hän sitten tekisi. Jos saadaan vaikka motivoitunut väitöskirjatyöntekijä, niin tiedätkö mitä me voidaan sillä sitten tavallaan saavuttaa. Tänä vuonna meiltä väittelee 3 väitöskirjatyöntekijää, ensi vuonna väittelee ainakin 2, mikä on kohtuullinen suoritus ryhmältä, missä on vain 2 vakihenkilökuntaa kuuluvaa. Että se on pienestä kaikki on kiinni, että se on että vaan nämä ihmiset toimii yhteen ryhmänä ja opiskelijat tavallaan hitsautuu siihen mukaan. Kaikki tekee yhteen suuntaan niin silloin kun kaikilla on kivaa, niin homma on keskimäärin ihan mukavaa ja monesti nykypäivän ihmiset menee siihen lankaan tutkimuksessa, kun raha nykyään ratkaisee aika paljon tietenkin, kun eihän me voi ilman rahaa mitään tutkia toisaalta, että meidän pitää se raha jostain saada ja sitten joku menee siihen lankaan, että ne rupeaa hakemaan sitä rahaa jollain seksikkäällä aiheella, mistä ne oikeasti itse ole kiinnostunut, mutta kun vaikuttaisi siltä, että tuommoisella aiheella saisi rahaa. Ja niin se on mun mielestä myös lopun alkuun semmoinen, että siihen ei pitäisi ollenkaan lähteä. Et mitä mä teen jollain 1 000 000 euroa, jos mua yhtään kiinnostaa tutkimus, eikö vaan? Mä mieluummin otan vaikka 50 000 ja teen jotain kiinnostavaa, kuin 1 000 000 ja teen jotain, mitä mua ei kiinnosta ollenkaan. Et kyllä se jos ei sua kiinnosta, niin sitten siinä lippuluukku kautta vaan, että kyllä se on niin yksinkertaista tämä homma. Omaan näkemykseen vaan pitää luottaa, tiedäksä, tässäkin kun mennään, haetaan rahaakin, että onneksi nyt on toistaiseksi vielä saatu, tiedäksä, tällä sinnikkäällä yhteen suuntaan puskemisella, analytiikkaan keskittymällä, entistä vahvemmin nykyään. Mekin vaihdettiin jossain kohtaa, kun näytti siltä, että joku tietyt alat, tiedäksä, ei enää välttämättä enää niin paljon ehkä tuota rahoitusta, niin itsekin pikkasen muutin muutama vuosi sitten entistä enemmän tähän bioanalytiikkaa, fokusta. Ja selkeästi näyttää siltä, että se on kantanut hedelmää kaikilla tasoilla. Mutta ei sitäkään etukäteen tiennyt, mutta se oli vaan se, mitä mä halusin tehdä. Ja sitten kun siihen suuntaan mennään riittävän voimakkaasti, mitä haluaa tehdä, niin sitä vaan toivoisi, että se sitten tuottaa tuo oikea lopputuloksen. Niinhän se elämässä meneekin, että eihän se voi oikeastaan mitään muuta tehdä muut kuin sitä, mistä olet kiinnostunut. Tai sun pitäisi tehdä. Niin, mä just sanoisin, että niin se ainakin niin kuin pitäisi mennä. Mietin tuossa just, kun sanoit jossain kohtaa, että se rahoituskin on ja resurssit on niin kuin hankittava, että toivottavasti myös niin rahoittajilla on niin kuin viisautta siihen, että tavallaan, että ne
ne niin kuin osaa poimia ne sen kaltaiset tutkimukset ja asiat, mitä niin kuin kannattaa tukea, jotta niin kuin mahdollisimman isot asiat menis eteenpäin. Kyllä se on vähän semmoista tuuria tietenkin, että kuisi milloinkin käy, että sehän on valitettava nykypäivänä, että rahaa on vähän ja hyvätkään hakemukset ei niin mene välttämättä läpi. Hyvätkään tutkimukset niin kemialaitoksella kaikki vaan niin ei vaan saa rahaa, eikä se sitten vaan sinnikkäästi vaatiakseen eteenpäin. Että se on vaikeaa. Välillä tulee, välillä myydä ei ota myöskin sitä rahasuhteen. Mutta tämä on tämä nykyarki yliopistolla omalla tavallaan vähän haastavaa. Että, tiedätkö, kaikki laitteiden huoltokin esimerkiksi, niin ei me sitä mitään tukea saada. Siellä väitöskirjatyöntekijät, tiedätkö, ilman heitä, väitöskirjatutkijoita, niin aika pulas me oltaisiin. Siellä he pitkälti hoitaa niin meidän niin laitekantaa ja pitää yllä sitä, millä me nämä tulokset niin tehdään. Niin välillä siellä on professorikin niiden laitteiden kanssa tonkimassa ja korjaamassa niitä, niin joku voisi vähän kysyä, että onko tuossa niin mitään järkeä käytännön tasolla. Ei mitään järkeä olekaan, mutta se on meidän arkea, ettei meillä mitään muutakaan vaihtoehtoa paljon ole. Ei auta ruikuttaa eteenpäin vaan ja tiedätkö, otetaan nämä positiiviset tästä arjesta mitä on ja niin kauan kun saadaan vaan tutkimukseen eteenpäin viemiseen rahaa, että voidaan sitä myöskin kehittää, sillä rahaa voidaan maksaa näitä labrahommia, niin kaikki on ihan mallikkaasti. Iso aihe tälle podcastille tänään oli nimenomaan tämä opiskelijoiden rooli tässä tutkimuksessa ja se, että miten niin kuin kullanarvoisia he on sille, että sitä pystytään niin laajasti tekemään. Mä mietin, että olisiko sinulla jotain terveisiä niin kuin yliopiston ulkopuolisille ihmisille jotenkin, että voitaisinko me jotenkin tukea tätä tutkimuksen tekemistä. Tämä saattaa olla kummallinen kysymys, mutta mä just mietin sitä, että miten saataisiin kaikkea mahdollista resurssia sen taakse, että tehtäisiin hyvää tutkimusta. Kansalaistieteellä on niin tavallaan tietyillä tasoilla silloin tällöin niin mahdollisuuksia ja paljonhan sitä käytetäänkin ihan tavallisia ihmisiä niin tutkimuksen tukena. Varmaan toi punkkilive on tällä hetkellä hyvä esimerkki siitä, kuinka paljon ihmiset pystyvät niin sen applikaation kautta niin kertomaan tutkijoille siitä, että missä punkkeja kuinka paljon. Niin se on vaan, että miten me saadaan ne ihmiset niin aktivoitua. Että joku tuommoinen niin appi, tosi varmaan niin helppo. Että mekin vähän niin yritettiin aktivoida niin ihmisiä esimerkiksi siihen, että ne saataisiin enemmän tiedäksään niin noita hyönteisherbivoreja meidän tutkimukseen mukaan. Kun paljon hyönteisharrastajia niin Suomesta varmasti löytyy, mutta kaikilla ihmisillä on niin paljon tekemistä omankin arjen ja harrastusten kanssa, että se on jollain tavalla myöskin niin haastavaa. Ja pitäisi olla tosi motivoituneita myöskin sitten. Että ehkä se menee siitä, että kun ne oppii paremmin tietämään, mitä me tehdään, niin sitten ne voi sitä kautta niin motivoitua niin myöskin niin auttamaan. Mutta se on varmaan pitkä tie, että siihen päästään. Niin ja sitä mä ajattelen, että yksi tärkeä asia on ihan vaan se kiinnostuksen herättäminenkin. Olisihan se jo, että niinku ihmiset et ehkä ei edes tarvitse tehdä mitään, mutta se, että on niinku kiinnostunut ja ymmärtää, mitä ympärillä tapahtuu, niin mä ajattelen, että sekin olisi jo ehkä niinku kokonaisuuden kannalta hyödyllistä. Ja ilman sitä ei ole mitään. Kiinnostus pitää herättää, sitten on kaikki niinku mahdollista sen jälkeen. Ja sitä tässä nyt tehdään. Ja nähdään, mihin tästä johtaa. Selvä. Olisiko vielä jotain, mitä sä haluaisit tämän aiheen alla sanoa? No sen verran ehkä voisi tähän niin ynnätä yhteen, että ihan niin kuin hyvin toimivassa jalkapallojoukkueessa niin tarvitaan puolustus, keskikenttä ja hyökkäys. Sama se on niin yliopistolla, niin hyvin toimivassa tutkimusyhteisössä tarvitaan tutkimusta, josta tavallaan kumpuaa se opetuksellisuus ja opetusta, joka myöskin hyödyttää niin tutkimusta. Ja nämä molemmat yhdessä myöskin sit hyödyttää tätä yhteiskunnallista vuorovaikuttamista, mitä me nyt tehdään. Ja itse asiassa tämä, mitä me nyt tehdään, samaan aikaan myöskin hyödyttää opetusta sekä tutkimusta. Eli nämä kaikki niin pelaa yhteen. Ihan niin kuin jalkapallojoukkueessa kaikki osat kentällä pelaa yhteen. Eli ei pidä erottaa näitä toisistaan, vaan kaikki pitää tavallaan kaikki pitää kehittää, mutta pitää se kehittäminen vaan priorisoida siihen kohtaan, mitä kulloinkin tarvitaan. Selvä. Kiitos. Se tältä päivältä ja seuraavassa jaksossa sitten taas jotakin muuta. Selvä. Palataan luonnon monimuotoisuuteen ensi kerralla. Kuulostaa hyvältä. Yes, moikka.